vaikka olisi synnyttänyt montakin lasta, niin voi tulla paniikkireaktioita kesken sitä synnytystä. Se on niin ainutlaatuinen tapahtuma. Esimerkiksi Selmalle meille kerrottiin, että voi vetää jalkoja vahvasti yhteen, ettei halua avata niitä. Mä olisin, että mä haluan tietää tästä enemmän, mutta me sitten jouduttiin poistumaan täältä ja mulla ei ole yhtään kätilöä lähipiirissä. Mä en voinut kysyä, eikä edes lääkäriä, mutta mun kaveri on eläinlääkäri, niin mä soitin sille. Ja ei ole muuten eläinpuolella paniikkireaktioita. Tiedättekö, että lehmän synnytystä voidaan avustaa traktorilla? Ja jos haluatte jatkossa välttää täällä ne paniikkireaktiot, niin ottakaa niitä käytäntöjä. Voi sanoa, että siinä on vaikka olisi ensisynnyttäjä kuinka hermona, mutta kun apulaiskätilö Kuopiosta tulee, kätilö sanoo Kuopiosta, isäntämies tulee kumisaappaat jalassa ja hattu päässä silleen, että pää voi pikkuria vai eteenpäin käti. Se voitte kuule pikkasin kooppeen vielä avata vai vajattaako valmetista ykköstä silmään? Niin voi sanoa, että paniikkireaktiota ei ole. Ja nyt Ilari Kuopiolaisena hymyilee hyvin vahvasti. Huomattu. Tietysti jos Ilari Johansson olisi kätilö, niin se olisi erilaista kyllä se. Mietitkö, että jep. Terve vaan neitiä, ei muuta kuin koipeja auki ja no, mutta saatoittiin, että toi saattoi maksaa mulle tämä kilpailu, mutta se oli sen arvosta. Ai hitto.